Moi, täällä on Wolfies. Moi. Mulla olisi nyt tässä vaihtopetsi-ehdokkaita. Ja niistä mäkin saatan olla vaihdossa. Se vähän riippuu. Mä muuten kyllä pidän tästä, mutta jos teillä sattuu löytymään täällä vaikka joku tanskis, mäykkä, kokkeri tai kollie. Mut mieluummin vaikka kollie tai mäykkä. Joo. Joku hyvä petsi tästä. Trankulumaa löytyy. Täällä on reikä. Nälpässä ei ole tällä, mutta me näytetään nyt ne oikeat ehdokkaat. Vaihtopetsi numero 1 on tällainen kisu. Täällä ei lue LPS, tää on kyllä lukenut, mutta mä poistin sen. Täällä on reikä, tätä on muokattu. Mä oon kuvaillut tän ihan muuten, joten tätä ei tarvitse tarkemmin kuvailu. Vaihtopetsi numero 2 on tää kokkeri. Täällä on reikä, ei lue LPS. Kun saattaa jotakin kulumaa. Tassuissa ja korvissa samanväristä glitteriä, joten se ei kovin paljon erotu. Joo, ei lue LPS ja muuta. Ei tai kakkonen. Vaihtopetsi numero 3 on tämä. Tästä mä toivoisin samaa muotoista kissaa, mutta kaikki muutkin käy. Tää on reikä. Joissakin saattaa olla kulumaa, mä saan ne kyllä pois. Mä oon ottanut kynsilakalla, samanvärisellä kynsilakalla, semmoisella glitterillä kaula, tassut, selkä ja hännänpää. Tää on ihan valmiiksi ollut tämä. Vaihtopetsi numero 4 on tämä päässä. Mitä kaulassa on vähän kulumaa ja hännänpäässä. Täällä on korvikset. Mä voin kyllä vaihtaa, jos te haluatte, koska mä pilasin tän kiilon korvista. Ja mä poistan kans kulmat ennen kuin pistän eteenpäin. Vaihtopetsit numero 5. Nämä tulee samassa paketissa. Tää on todella vanha petsi. Täällä on laitettu kynsilakkaa, koska se oli kulunut. Silmässä joku punainen laikku. Täällä on sininen magneetti. Tässä on orava. Täällä on glitteriä hännässä, korvissa. Tässä. Täällä on reikä. Ei lue LPS. Ja jossakin saattaa olla kulumaa. Jossakin paikoissa. Niitä mä en voi ottaa pois. Vaihtopetsi numero 6. Nämä tulee samassa paketissa. Tämmöset söpöt pikkupuput. Niinku tämmönen ihan niinku puutarhuripupu. Ja sitten tämmönen vadelmapupu. Mä kutsun näitä aina jollakin nimellä, mutta saattaa antaa ihan uudet nimet. Nämäkin mä pistän samaan pakkaukseen ja näistä mä haluan kans 2 petsiä. Täällä on 1 kissa, saattaa riittää, jos sattuu olemaan tarpeeksi hyvä. Otapa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Vaihtopetsi numero 7 on tämä karhu. Saattaa jotakin maali jäädä ja mä saan ne otettua pois. Tää lukee LPS. Täällä on reikä. Joo, mistä näissä on kulumaa. Vaihtopetsi numero 8, olisiko nytten? On tämä glitteripulu. Täällä on valmiiksi ollut nämä glitteri. Mä oon ottanut kynsilakalla nämä. Ja sitten ton nokan. Täällä, on tarttunut pölyä. Nyt joo. Tossakin kulumaa, täällä lukee LPS. Niin mä saan noin jutut otettua pois. Ei mitään huolta. Mä yritän puistaa kaikki petsit ennen kuin mä laitan ne. Olisiko se vaihtopetsi numero 8. Vaihtopetsi numero 9. Tää ei oo aito. Mä sain tän Turkista. Mä ostin sieltä 3 petsiä.
Mä muokan, tai ennen keltainen, mä muokkasin oranssiksi. Laitoin glitteriä tassuihin ja kaikkiin paikkoihin. Tää ei sua millään älpeästi. Tää on epäaito. Mä haluaisin semmosen tumman oranssiketun, jolla on turkoosilla laitettu nää glitterit ton tassuun. Te varmaan tiedätte mitä tarkoitan. Mut muutkin ketut saattavat käydä. Olisiko se nyt vaihtopetsi numero? Sori, mä joudun koko ajan laskemaan. Tää on järsyttävää. Mä tiedän. 2, 4, 6, 8, 9. Vaihtopetsi numero 10. On tää mun vanha petsi. Tää on mun toiseksi. Tää on mun toinen petsi. Mulla on kyllä eka petsi ollut, mutta mä vetäisin sieltä pään irti. Se on julmaa. Se oli semmonen persialainen, vihreä silmäinen kissa. Semmonen, joo. Se oli todella söpö. Se oli semmonet turkahit silmät. Mut joo, palataan tähän. Täällä on glitteri, on korvissa. Hännässä ja luomissa ja korvissa. Nyt vähän kivoa. Mä en nyt jaksa numeroida näitä oikein. Mä joudun koko muuten laskemaan. Joten sanokaa nyt vaan kommentteihin mikä petsi. Eli mä en sano numeroita ollenkaan. Korvanpäät on muokattu. Tää on mun 3. petsi. Tää on todella vanha, jotakin kulmaa, en saa niitäkään pois. Tää on sininen magneetti. Tässä on sellainen fretti, tää on tulppetista mukana. Tää on muuten kuitenkin aito, koska tää on Hasbrolta, ainakin luisin niin. Täällä on reikä. Jotakin kulmaa tai tämmöstä likaa, mä saan varmaan nekin pois. Ihan muuten hyvässä kunnossa. Tossa on jokinlainen viilto, mutta se on mitenkään semmonen kaiverrettu viilto, se on vaan pintaviilto. En tiedä mistä on tullut. Mistä on tämä? Voihan tämänkin. Johonkin. Täällä saattaa olla niinku semmoista jotakin likaa. Sitä mä en kyllä saa pois. Täällä on reikä. Lukee älkäs. Tässäkin on tällainen. Tää on tullutkaan joulukanterista, mutta mä oon muokannut tämän. Ajattelin vähän tummemmaksi. Tää on muuten hyvässä kunnossa. Täällä on reikä tuolla pohjassa. Mä en kyllä ymmärrä miksi sen pitää olla tuolla. Koska ei se mitenkään reikää yllä. Mutta ei se mitään järkeä mitenkään tassuja, koska on näin tämmöiset tikut. Mutta jos joku haluaa tän, niin sitten saa. Täällä lukee kyllä älpeästi tuolla. Tässäkin on tämmönen jännä bulldogki, mikä lie. Tämäkin on tullut pelistä. Täällä on jotakin kulmaa tai tämmöistä maalia. Mä varmaan sen saan ne pois, mutta jos sen saa, niin saa. Naamasta en varmaan saa paljon mitään, koska tää on tämmöisen suihkea laitettu sinne. Niistä jos mä ottaisin ne pois, kyllä mä yritän ottaa ne pois. Kyllä se on poistanut tai jollain, niin sitten saattaisi tulla kokonaan ruskea. Mä yritän raaputtaa ne pois jollakin tavalla. Sen en käytä kyllä se on poistaa, että tässäkin on tämmönen ihana vaaleanpunainen sydänkorento. Tästä mä toivoisin ihan hyvä petsiä. Täällä on reikä. Vähän kulmaa. Mä ne saa varmaan pois. Mä poistan kaikista liat ennen kuin mä laitan eteenpäin. Tässäkin tämmönen sinialintu. Tää kuuluu yhteen ensimmäisiin, koska nämä silmät. Tää kuuluu mun 4. pakkaukseen. Mä sain sen ton lääkäritalon. Mä sain tän sen mukana. Oli mulla kyllä enemmänkin sen mukana, mutta en. Tääkin tuli sen talon mukana. Nää mä laitan eri pakkauksiin, mutta jos tää olette samaa, niin sitten ok, mutta mä pistän ne kuitenkin eri pakkauksiin. Joo, tää on sitten tämmönen pieni. Täällä on sininen magneetti. Päässä vähän kulmaa. Se on tämmöstä maanjälkeä. Joo. Yritän puistaa senkin, mutta en ehkä. Koska muuten siitä tulisi koko vihreä. Tänä kyllä mä otan ne pois silti. Mä raaputan ne pois. Joo. Tässä on tämmönen koira. Täällä on kukka laitettu kynsilakalla, samaa värisellä kynsilakalla jotenkin. Täällä on
kuonossa vähän maalia, epämuodostumaa. Se on jotenkin tuonne ruttaantunut. Siellä lukee LPS. Ja mä oon laittanut tänne glitteriä. Sitä on vähän lähtenyt, mutta joo, ihan muuten hyvässä kunnossa. Tämmönen hyljä. Mä oon pitänyt tätä varattuna yhdelle tyypille, mutta se ei näköjään oo sillä se antanut sitä petsiä. Joten mä vaihan tätä jonkun kanssa. Nämä 2 tuli samassa pakkauksessa. Mä vaihan tän johonkin random petsiin. Sitten laittakaan. Joo. Mut siis laittakaa kommentteihin, minkälaisia petsiä te aiotte vaihtaa mun kanssa muista. Eli käyttäkää kommentteihin, minkä petsin te haluatte. Kertokaa se mulle kommentteihin. Ja joo, mut siis mä en just tällä hetkellä ehkä lähetä mitään mihinkään. Mä asun Oulussa, Oulunsalossa. Ja sen tyypin pitää asua Oulun lähellä. Me sovitaan joko joku kohtaamispaikka, tai sitten meille, tai teille. Meille tai teille tai kohtauspaikka. Mut siis johonkin lähellä. Se vähän riippuu siitä automatkasta, saatteko. Siis siitä matkasta, saatteko niitä. Eli helsinkiläisille asti asuville, niin mä en ehkä niitä saa laitettua teille päin. Mut siis te voitte laittaa videon, tehdä videon tai laittaa kommentteihin. Mut joo, mä nyt lopetan tähän. Heippa!